kuvaan My Dayn ja mä en sit aamusti kuvannut, koska mä en ehtinyt ja muutenkin en mä jaksanut. Mutta nyt mä kuvaan My Dayn, eli tänään mä oon kamujen kaa. Me mennään sellaiseen kerhoon. Ja mä katson, jos mä kuvaan siellä jotain, mutta se alkaa 5:30 ja loppuu 7:30, että katsotaan kuvaako siellä. Ainakin kun me mennään sinne, niin siinä matkalla. Ja muutenkin, sit sinä sanot minä teen haasteesta. Mä en tiedä, teekö niitä sittenkään. No mä tiedän, mä kyllä lupasin jo, mutta ja mä teen sen sitten joskus, mutta nyt en ainakaan tässä kuin muutenkin ja olla vähän kiireitä ja niin edespäin. Että ei niitä videoita ei tule silleen kauhean aktiivisesti ja niin poispäin, mutta ei mulla varmaan muuta nyt tähän hätään. Onko nyt joku hätä? Ei, mutta mä vaihdan tässä vaatteet, kun me ollaan ulkona siellä jossain puistossa. Mä vaihdan vaatteet ja ainakin housut. Ja en mä sit varmaan muuta kuin syön ja niin edelleen, että ei mulla varmaan muuta. Moikka! Nähdään pian! Moi! Mä kuvaan videokeittiössä. Mä syön. Mä teen 2 leipää. Ja meidän jääkaappi näkyy tuolla. Kaikkia kiinnosti. Ja joo. Mä syön 2 leipää ja vaihdoin housut. Läkäpäksyt. Ja ei nyt ainakaan mitään muuta. Että lähden pian ja pakkaan ja vastaan, että saa nähdä sitten jo. Niin. Tää on aika lyhyt tällainen My Day, mutta en mä tee tänään kauheasti, kun mä oon aamusti kuvannut. Niin sen takia ehkä, joten ei se varmaan haittaa ketään. Ja nyt, niin. Moi, mä kuvaan videota nyt taas. Ja nyt mä oon lähdössä sinne kerhoon. Mä menen hakemaan mun kaveria. Ja niin, että menen hakemaan ystävääni ja sitten menemme kerhoon ja siellä olemme ja teemme kaikkea syvällistä. Terve taas! Olen nyt hakenut ystävän ja se on tossa, se ei halua näkyä, ei kun se ei saa näkyä. Ja Tai saa mähtä, tällainen. Saa se tolleen. Hän on villakarhu. Karhu. Ja nyt olemme menossa monitoimikerhoon ja joo. Ja Kessi ja hampaanvesi. ja näin. Ei sitten nyt enempää muuta. Nähdään pian. Moi taas ja nyt mä oon kotona ja mä en mene tänään suihkuun ja mä vaihdoin just vaatteita. Mä menen pian nukkumaan. Mä tein mun kepparille suitsia ja mä menen huomenna varmaankin suihkuun ja näin edespäin, mutta tää oli tällainen pikkunen, pieni, lyhyt My Day, joten tilatkaa, tykätkää videoista ja näin edespäin. Ja ei mulla varmaan sitten muuta. Moikka!